globaalinen tämmöinen sähköinen henkilökortti. Sehän on Klaus Schwabin märkä unelma. Ja se on nyt kuulemma tulossa Amerikkaan. Mutta artikkelin kirjoittaja sanoi, että siitä ei saa puhua. Kongressissa se on nyt kuulemma ollut ja kongressi on ottanut suuren askeleen sitä kohti, että Amerikkaan laaditaan tämmöinen digitaalinen henkilökortti kaikille Amerikan kansalaisille. Ja näin täytetään nämä toiveet, jotka on tullut tuolta maailman ekonomista foorumilta ja Bill Gatesilta. Ja tämä on onnistuttu niin hissukseen siellä nyt junailemaan, että se ei ole päässyt julkisuuteen. Se on demokraatit sitä junailleet niin ovelasti. Joo. Digitaalinen ID-kortti. Se on Klaus Schwabin unelma. Silloin sut saadaan niinku hanskaan.